Moi moi ja tervetuloa Kauneustuven kanavalle. Mä olen Helmi ja mä en varmasti ole ainoa koululainen tai opiskelija, joka on ihan fiiliksissä siitä, että toukokuu on vihdoin täällä. Loma alkaa alle kuukauden päästä ja ulkona paistaa aurinko ja on tosi lämmin ja on tosi keväinen fiilis. Mut tunnetaan ehkä semmoisena mattatyttönä, mitä noihin meikkeihin tulee, mutta mä ajattelin tänään hieman räväyttää näyttämällä teille tällaisen tosi helpon kuultavan päivämeikin. Mä käytän tänään siis tosi paljon highlightteja ja hyvin kuultavia tuotteita niitten mun tavallisten mattasten sijaan. Ja vaikka mullakin on tosi epäpuhdas iho ja täältä kuultaa jonkun verran noita epäpuhtauksia läpi, yksi syy siihen, minkä takia mä käytän tosi mattaisia ja paksuja meikkipohjia on se, että mä haluan ehkä vähän piilotella niitä epäpuhtauksia, mitä mun kasvoille helposti syntyy. Mutta mä kyllä tykkään tästä silti. Vaikka ne epäpuhjat vähän sieltä näkyykin, niin mä tykkään tästä luukista tosi paljon itse. Jos haluat nähdä, miten mä tein tän meikin, niin jatka ihmeessä katsomista. Mä olen puhdistanut mun kasvot sekä laittanut kosteusvoiteen ja antanut sen imeytyä, joten voidaan aloittaa meikkipohjan tekeminen näillä tuotteilla. Eli mulla on täällä ensinkin Nyxin tällainen vihreä primeri, johon mä sitten sekoitan Isadoren tällaista Strobing Fluid Highlighteria, joka on ihan älyttömän upean näköistä. Mä en halua käyttää tätä yksistään kasvoilla, koska tässä ei ole niin paljon semmosia pohjustavia ainesosia, joten sen takia mä sekoitan se tällaiseen neutraalimpaan, eli ei-mattaiseksi tekevään primeriin. Tää Nyxin primer on tosi tämmöstä juoksevaa ja hyvin kevyttä koostumukseltaan, eli jos lähdet sekoittelemaan primereita keskenään, niin ei kannata valita sellaista tosi silikoonista, koska siihen on vähän hankala sekoittaa toisia tuotteita. Mutta tässä on siis eliksiiriä sekä myöskin serumiainesosa, joka sitten auttaa noihin epäpuhtauksiin mun iholla, mutta se ei kuitenkaan mattainen. Ja sitten tässä Isadoren putkilossa on tällainen ihana pumppu, joten mä pumppaan tänne tämmöisen syvän pumpullisen tätä tuommoista aika kylmän sävystä highlightteria, ja mä sekoitan ne yhteen ja levitän kasvoille. Ja näin saatiin aikaiseksi rasvaiselle iholle ystävällinen meikkipohja, joka on kuitenkin tosi tämmönen kuultava. Ja seuraavaksi mä levitän värivoidetta kasvoille. Tänään mä käytän Goshin CC-voidetta, joka on tällainen Illuminating Foundation. Ja mä olen tykännyt tässä tosi paljon. Tää on sävyssä 01 Pressureline, joka on aika vaalea, mutta mä olen myöskin vaalea. Ja tää on myöskin öljytön, eli myöskin tosi hyvä rasvaiselle iholle. Ja koska mä haluan kuitenkin sellaisen keveen ja heleän pohjan, niin mä käytän tän meikkivoiteen levittämiseen Beauty Blenderia, jotta siitä jäljessä tulee vähän sellainen kevyempi. Myöskin tämä Gosh on koostumukseltaan tosi tuommoista nestemäistä, eli ei kauhean jämpti tuote ole kyseessä. Tämä Goshin meikkivoide on myös siitä kiva, että tämä on tosi kevyt, jotenka tää levittyy tosi nätisti, koska mullakin on ihossa tosi paljon epäpuhtauksia ja se häiritsee yleensä tosi paljon. Joten sitten kun mä levitän siihen esimerkiksi meikkivoiteen päälle, niin mä haluan, että se on sen näköinen, että se on tosi kaunis, koska tosi usein moni meikkivoide, vaikka sinne pistäisi mitä alle, niin kehääntyy tosi inhottavasti tonne ihohuokosiin ja epäpuhtauksien ympärille. Mutta tää tekee semmoisen oikein kivan, tasaisen, silkkisen näköisen pinnan. Mä otan tässä välissä käyttöön Elfin Eyelid Primerin sävyssä Pearl, eli helmiäismäisen silmäkin pohjustajan. Ja laitan sitä luomille ja sen jälkeen laitan vielä hieman tästä Beauty Blenderista noita meikkivoiteen jäämiä myöskin sinne yläluomelle, jotta saadaan semmonen tasainen pinta koko kasvoille. Mun meikkipohja alkaa olemaan jo valmis ja yleensä tässä kohtaa mä lisäisin jo puutehin, mutta mä haluan käyttää vielä kahta muuta tuotetta, jota mä en ottanut koskaan käyttää tutorialissa. Toinen on tällainen Lumenen Invisible Illumination Nordic Light Instant Illuminator Rosy Dawn sävyssä. Ja mä käytän tätä poskipunana sekä sitten Isadoren Strobing Highlighting Stick. Tätä mä käytän sitten highlighterin omaisesti.
Nämä valopisähät on tosi helppo tapa saada semmoista nopeata kuultavuutta kasvoille. Näitä voi käyttää justiinsa vaikka ihan mattaisenkin meikkipohjan kanssa ja sitten vaan lisätä muutama valopisähä joukkoon, niin heti sitä meikkipohjasta tulee paljon elävämmän näköinen. Ja vielä lopuksi käytetään tätä Isadoran stickia ja mä levitän tätä stickia noihin korkeisiin kohtiin, mihin valo osuu ja mihin mä yleensä laitan myöskin highlighterin. Ja mä vielä blendaan nämä kaikki voidemaiset tuotteet yhteen. Viimeisenä voidemaisen juttuna mä käytän Essensen peiteainetta. Tämä on Get Picture Ready -peiteaine ja mä laitan tätä ihan vähän tonne silmän alusille. Ei sotketa meidän kuultavia osia kasvoissa, mutta vähän tätä violettisuutta peitetään tuolla silmän alla. Seuraavaksi kiinnitetään meikkipohja puuterilla. Ja mulla on tosi paljon mattapuuteria, koska mä käytän tosi paljon mattaisia tuotteita mun meikkipohjassa. Mutta tänään käytetään Essensen Stay All Day Fixing Powderia, eli tämä on irtopuuteri. Ja tää ei tee niin mattaista pintaa. Tää tekee ehkä enemmän semmosen vähän samettimaisemman, mikä sopii hyvin tähän meikkiin. Ja tämähän on siis tosi edullinen irtopuuteri, tää maksaa alle 5 € kaupassa. Joten ihan super hyvä siihen nähden, mitä hinta on. Mutta tätä tosiaan mä levittelen Beauty Blenderille kasvoille ja saadaan sitten meikkipohjan tuotteet pysymään yhdessä. Lähdetään sen jälkeen viimeistelemään meikkipohjaa. Käytetään periaatteessa vihdoin ainoata mattatuotetta. Tääkään ei ole ihan täysin matta, mutta mä luen sen mattatuotteeksi. Eli Luminen aurinkopuuteri sävyssä 1 Fresh Day. Ja mä käytän Isadoran Face Sculptor sivellintä, joka on älyttömän hyvä aurinkopuuterin levittämiseen. Ja mä nappaan se siveltimeen, kopautan ylimääräisesti pois sekä lähden tekemään semmoista pyöritymuotoa, eli nyt ei käytä ollenkaan vaiheistustuotteita muuta kuin tätä aurinkopuuteria. Ja viimeistellään meikkipohja vielä Dermstilin aivan ihanilla puuterihelmillä. Nämä on ihan mun suosikit ja mä käytän niiden kanssa Marjalla Sarkiman tällaista viuhkasivellintä. Siirrytään seuraavaksi tekemään keveitä silmämeikkiä. Mä nappasin täältä Essensen vaalean luenvärin. Tämä on sävyssä 14 Chili Vanilli sekä Isadora ei Real Techniquesin Setting Brushin muistaakseni. Ja tää on aika iso kokonen, joten mä levittelen tätä vaalean luenväriä koko luomelle ja vähän sieltä yli korostamaan niitä tärkeimpiä kohtia silmässä. Mä levitän tonne luomivakoon hieman Colourpopin Cornelius mattaluen väriä ja mä levitän sen tällaisella Real Techniquesin Base Shadow Brushilla. Ihan semmonen kevyt henkäys sinne vain, että saadaan vähän muotoa siihen silmään. Lisätään luomille myöskin vähän shimmeriä tietysti, eli mä käytän Cosmosensin sivellintä ja mulla on Everyday Mineralsin Shimmer Eyes luen värisävyssä Illuminator. Ja tää on tämmönen tosi hailakka vaaleanpunainen, tosi shimmerinen, joten korostetaan sillä liikkuvaa luomea sekä sisänurkkaa. Mä teen tässä välissä myöskin mun kulmakarvat ja viimeistellään silmämeikki ripsivärillä. Mulla on tänään käytössä Isadoran Insane Volume
Lash Styler, josta on tullut mun uusi suosikki ripsiväri. Ja aluksi mä tietysti täytän mun ripset ja sitten lisään ripsivärin. Ja tehdään ihan vielä viimeinen silaus huulikiillolla. Eli mulla on Lumenen Wild Rose Pearl Lip Gloss sävyssä 22 Frost Huure. Ja tää on kyllä aivan älyttömän kiva huulikiilto, koska tää on kaiken lisäksi tosi tosi mukavan tuntunen huulilla. Ei yhtään semmonen tahmee, mut kuitenkin tosi kivan kestävä. Ja tää sävykin on tosi kiva. Ja näin on meidän kuultava päivämeikki valmis. Jos tykkäsit videosta, niin pistä ihmeessä peukut ylös ja kommentoi tonne alas, mitä kuuluu sun tämänhetkiseen arkkimeikkiisi. Ja ihmeessä, jos sulla on mitään ideoita meidän Kauneustupen kanavalle, niin laita niitä myöskin tuonne. Tilaa myöskin meidän kanava, jos meidän videot alkoi kiinnostamaan. Tänään ei muuta, nähdään taas ensi viikolla. Moi moi!